Ei, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Jumalauta! Sä oot kyllä yks kyrvän syynä. Haista vittu! Vitu mulkku. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytä sille vähän lihaa kirvestä? Kova jätkä olevinaan täällä. Onks tää osaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän promusen kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, me en vittu. No, ei jaksa kattoo sun naamaas. Tää on kyllä yks kyrvän syy.
tahto.